Videoeditori-ohjelman kanssa ei kannata mennä mertaidemmäs kalaan. Windowsista nimittäin löytyy simppeli, kätevä videoeditori, jolla voi ihan perustoiminnot suorittaa aika aika näppärästi. Sen nimi on on uh, videoeditori, löytyy tietenkin täältä. Kätevästi kun laittaa hakutoimintoon videoeditori sovellus. Ja sieltä aloitetaan uusi videoprojekti. Tässä on muitakin mahdollisuuksia, mutta, mutta tota, katsotaan nyt tätä. Ähm, annetaan videolle nimi. Mitäköhän se Vaikka näin. Ja sen jälkeen tähän projektikirjastoon tuodaan ne videoklipit, joita aiotaan käyttää. Ja tässä tapauksessa mä nyt otan nämä kolme, kolme videoklippiä täältä, jotka on, on, vasta tehnyt tähän esitelmään. on nyt täällä projektikirjastossa. Ja Videoeditorin perusmallihan on se, että on tämmöinen kuvakäsikirjoitus, johon nämä videoklipit laitetaan järjestykseen. Ja jos jotain muuta lisätään, niin ne, ne tulee tänne myös. Ja se oikealla ylhäällä on sitten tämä esikatseluruutu. Ja tämä on kätevää. Nämä osat vain vedetään tänne ruutuihin ja syntyy syntyy näin kolmiosainen kolmesta videoklipistä muodostuva pitempi video. Sen lisäksi tänne voi lisätä otsikkokortin, laittaa sen vaikka tuohon alkuun ja lisätä siihen vaikka, vaikka tekstin näin. Vaihtoehtoja on, on tota, paljon Tai siis, no, ei oikeastaan kovin paljon, mutta uskoisin, että riittävästi opetusvideon tekemisen tarpeisiin. Ja tänne voi myös laittaa otsikkokortin loppuun. Ja, ja näin. Um, Sitten näitä videoklippejä voi rajata. Siitä voi ottaa vain tietyn osan. Niitä voi jakaa osiin. Niihin voi lisätä uh, tekstiä. Sinne voi, voi, tota, tänne voi lisätä tietenkin ääntä, myös kaikenlaisia tehosteita, kameran liikettä, ää, jos sellaiseen on, on, on tarvetta. Nopeutta voi muuttaa ja näin poispäin. Ja sitten kun tämä kuvakäsikirjoitus on valmis, tänne voi laittaa myös tämmöisen teeman, jolloin se, jolloin Windows tekee tähän musiikit ja muut efektit päälle. Mutta voi myös siirtyä suoraan viimeistele videotoimintoon, jolloin tulee valikko, josta valitaan sopiva videon laatu. Ja tuossa suuressa kannattaa ehkä pysytellä. Sen jälkeen tämä video viedään normaalina tiedostona, minne halutaan ja siitä tulee sitten myös MP4-video. Eli kätevä näppärä työkalu, jota voi kyllä suositella, ja joka varmaan kattaa useimpien opettajien editointitarpeen.